Mä tuun kattelemaan tänne Porin yleisön tällaisen yleisen atmosfäärin. Tervetuloa tähän Suomi Areenan tilaisuuteen. Mun nimi on Jaakko Halmetto ja seuraavat 58 minuuttia, 48 sekuntia keskustellaan teemasta, joka koskettaa meitä kaikkia hyvin vahvasti. Lisääkö teknologia ja digitalisaatio meidän hyvinvointia ja onnellisuutta? Ja me taklataan tätä aihealuetta monesta kulmasta. Kaupunkiympäristöjen näkökulmasta, oppimisen näkökulmasta ja tietenkin työelämän näkökulmasta. Meillä on kiinnostava paneeli täällä, jonka lisäksi alkuun aloitetaan pienellä haastattelulla. Musta on mahtava nähdä, miten paljon aurinkolaseja täällä on. Ja mulla tulee heti mieleen lyhyt ajatus siitä, että silmälasit vaikkapa. Kuinka moni on enää pitkään aikaan miettinyt, että te olette tavallaan kyborgeja, jos teillä on silmälasit. Teillä on tavallaan lisävaruste, teidän optisen hermon jatke. Mutta jossain vaiheessa vastaavasta teknologiasta tuli osa meitä. Kevin Kelly on tällainen futuristi, joka on sanonut, että teknologia on se meidän uloin iho. Ja jos mä nyt vaikka kysyn, että kuinka moni on tällaisella taskujumalalla tänään ottanut kuvan tai parkkeerannut autonsa tai näin poispäin, niin kuinka monta kättä nousee? Parkkeerasitte vastaavaa. Kuinka moni on ottanut selfien tänään? Musta tää oli kiinnostavaa, koska ehkä just joku 6-7 vuotta sitten, kun on ollut Porissa puhumassa, niin täällä on ollut vähän sillä, että minä en mitään tällaista älypuhelinta hommaa. Ja tällä hetkellä nopeiten kasvava selfieiden ottajaryhmä on 45-55-vuotiaat naiset. Otetaan vielä lopuksi. Kuinka moni pesi tänään hampaat? Aika hyvä osallistuminen. Ja kuinka moni ei nosta kättä, vaikka mä kysyisin mitä? Aina on muutama. Katsotaan vähän, että missä ihmiset on. Loppuun todennäköisesti saattaa jäädä vähän aikaa myös. Jos herää kysymyksiä, voitte lopuksi kysyä. Jos Twitterisormet siellä nyt jo syyhyää, niin käyttäkää hashtag Atea, hashtag Suomi Areena ja hashtag TP niin kuin Pekka, TB niin kuin Pertta. Tämä on Atean järjestämä tilaisuus ja seuraavaksi aloitetaan kahden tietohallintojohtajan kanssa. Meillä on Heikki Haaparanta täältä Porista, Porin kaupungilta, ja Jarkko Oksala Tampereelta. Ja ensimmäinen kysymys, millä lähdetään vähän raamittamaan päivän teemaa, niin aloitetaan vaikka Jarkko susta. Mitä kokonaisvaltainen hyvinvointi tarkoittaa nimenomaan kaupunkilaisen näkökulmasta? Eli nyt jos mä mietin tätä huikeeta miljöötä ja sitä, mitä se tekee mun kognitiiviselle ergonomialle, niin tämä on eri asia kuin, että me oltaisiin luokkahuoneessa. Mitä kokonaisvaltainen hyvinvointi kaupunkilaiselle tarkoittaa? Joo, hyvää päivää omasta puolestanikin. Kysymys tietysti on aika laaja, mutta jos lähtee sitä tällainen niin kuin lähestyyn ihmisen elämänvaiheen tarpeista, niin tietysti kokonaisvaltainen hyvinvointi liittyy siihen, että on paikka asua, on paikka tehdä työtä, mukava ansio, lapset saa päivähoitoa, opetusta oikealla tavalla, mukavan matkan päässä, on mahdollisuus harrastaa, käydä kulttuuririennoissa, saada terveyspalveluita, vanhemmiten on mahdollisuus saada kotiin palveluita ja apua siinä elämän arjessa. Sitten tietysti yrityksille mahdollisuus tehdä elinvoimasta yritystoimintaa ja matkailijoille mukava paikka vierailla. Siinä ehkä näkökulmia ilman sellaista teknologiaväritystä, mitä kokonaisvaltainen hyvinvointi voisi olla. Heikki, täydennettävää. Joo, oikeastaan. No ensinnäkin hyvää aamupäivää kaikille munkin puolestani. Se oikeastaan, mitä kaupunki tekee tuon kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin näkökulmasta, niin kaikki, mitä kaupunki tekee, niin tähtää tietyllä tapaa siihen hyvinvointiin. Me halutaan, kun kaikessa, mitä me tehdään, oli se sitten kirjastopalvelua tai vanhuspalvelua tai opetusta tai kasvatusta, niin kaikki tähtää siihen hyvinvointiin. Ja siinä on hyvin noin esillä just noin, mitä Jarkko tuossa kuvasi siitä kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, niin siinä kaupungin tehtävässä. Toki siinä on kaikkea muutakin sitten myöskin, että ei kaupunkikaan kaikesta vastaa siinä kansalaisten ja kaupunkilaisten hyvinvoinnin osalta. Onko kumpi tahansa saa vastata, tuleeko mieleen jotain esimerkkejä, jotka olisivat erityisen kiinnostavia teille just nyt? Joku projekti tai joku, mikä on meneillään, mikä
erityisen kiinnostava? No mä voin ottaa vaikka meiltä esimerkki, mikä on ollut tota hieno juttu. Meillä on ollut Porissa on ollut vuosia jo tämmöinen nuorisopassi, mikä on ollut pahvinen passi tarkoitettu 7., 8. ja 9. luokkalaisille. Siihen passiin on saanut leimoja eri puolilla, eli passin kanssa on voinut mennä vaikka sitten taidenäyttelyyn tai museoon tai uimaan tai leffaan. Nyt muutama vuosi sitten niin me vietiin tämä passi sähköiseksi, eli tehtiin sitten tämmöinen sähköinen nuorisopassi. Porilaisen yrityksen kanssa, Dyme Solutionsin kanssa, saatiin aikaiseksi tämmöinen applikaatio, jonka kautta nyt sitten nuoret, kaikki porilaiset, itse asiassa 6. luokasta 9., niin saa tämmöisiä etuja, mitä he pystyvät eri puolilla käyttämään. Ja tämä on ollut meille hyvä esimerkki. Me on pystytty seuraamaan, että kuinka paljon esimerkiksi uimahallikäynnit on lisääntynyt nuorten osalta siinä, ja on pystytty oikeasti tukemaan sitä nuorten liikkumista ja osallistumista erilaisiin asioihin. Ollaan siitä tosi ylpeitä. Joo, meillä on Tampereella menossa tämmöinen Smart Tampere-ohjelma, jossa laajasti kehitetään sekä yritysten kanssa uusia ratkaisuja että kuntalaisten palveluja, ja tehdään myös hiilineutraalia Tamperetta eteenpäin tavoitteena 2030 olla hiilineutraali. Tässä ohjelmassa on tosi paljon kokeiluja ja erinäköisiä uusia juttuja menossa. Ehkä yksi esimerkki sieltä on, että me on tuotu kouluihin ala-asteelle, peruskouluun robotteja opettaa kieltä, englannin kieltä ja matikkaa, ja tämä on aika laajasti saanut niin kuin huomioon ja myös niin kuin positiivista uudenlaista virtaa sinne koulun päivän arkeen. Onko laajemmin, nyt saa vähän kehua myös omaa kompetenssialuetta, ehkä nimenomaan digitaalisuuden ja teknologian puolelta, niin onko Porissa tai Tampereella jotain muita hienoja esimerkkejä, mitä haluaisitte vähän mainostaa tai myydä? No mä Porista haluaisin nostaa esiin tuon meidän 4.-9. luokkalaisten kaikkien henkilökohtaiset tietokoneet, jotka on pystytty heille tämmöiset Chromebook-laitteet tarjoamaan, ja myöskin meidän opettajat, huippuopettajat on lähtenyt kehittämään paljon itteensä, ja ne on todella käytössä. Me on seurattu sitä käyttöä, niin me on saatu tosi hyviä kokemuksia siitä, että miten ne tänä päivänä vie eteenpäin. Ja se on todella työtä ja tekemistä niiden laitteiden kanssa. Se ei ole leikkimistä, ikään kuin semmoista viihdepelaamista, vaan siellä oikeasti opitaan ja tehdään asioita ja valmistaudutaan työelämään. Siitä mä oon tyytyväinen. Tampereella oli vähän aika sitten vielä tosi iso työttömyysaste johtuen Nokia ja muutaman muunkin isoin yrityksen rakenteellisista uudistuksista. Ja me ollaan tässä tehty iso prosessia ja uudistusta siihen, tämmöisen alueellista työllistämisprosessia, johon digitaaliset ratkaisut on myös niin kuin isossa roolissa, että saatu nopeammin ihmisiä työllistyä ja paremmin osaaminen ja työpaikat mätsäämään. Ja tässä on ihan nyt alkaa olla jo verotuloissakin vaikuttavuutta, että on saatu tätä työttömyysprosenttia alaspäin ja ihmisiä paremmin työllistymään. Tämä on semmoinen iso voitto Tampereelle ja sille koko alueelle. Miten onko näistä kerätty palautetta tai näin poispäin? Mitä kommentteja ihmiset on antanut teille vastaavista sovelluksista? No palautetta tuossa Heikin kanssa naureskeltiin, että yleensä palaute on aina negatiivista, kun meihin otetaan yhteyttä, mutta ei se nyt niinkään ole. Kyllä siis vähän paljon tehdään kuntalaisten kanssa yhdessä näitä kehitystyötä, ja siinä on hyvin nähtävissä se innostuminen ja mahdollisuus vaikuttaa näihin asioihin erittäin positiivisessa ympäristössä, ja tätä halutaan laajemminkin tehdä. Ihan kaikki keinot ja prosessit ei ole vielä käytössä, miten pystytään paremmin kehittämään kunnan palveluita kuntalaisten kanssa. Tähän liittyy tietysti sekä positiivisia että negatiivisia näkökulmia. Jotkut on hyvin innostuneita teknologiasta ja haluaa olla mukana sitä kehittämästä. Sitten on ehkä valtavirta, joka mielellään käyttää, kun ne vaan toimii. Ja sitten on niitäkin, jotka pelkää tavallaan, että tietyt vaikka käyttäjäsegmentit unohdetaan tai ei tavallaan pystytä niin kuin tuottamaan enää nykyisiä palveluita. Tämä aika iso kirjo tunteita liittyy kyllä näihin uusiin kehityshankkeisiin. Joo, mä voisin joka täydentää vielä. Mä näen, että meillä on pari aika isoa ongelmaa myöskin, mikä liittyy teknologiaan. Yksi on tämmöinen niin kuin tietyllä tapaa ahdistus siitä, että se teknologia tunkee joka puolelle, ja joka puolella joutuu käyttämään sitä teknologiaa. Erityisesti ikääntyviltä on tullut paljon palautetta siitä, että se ahdistaa, että kaikki palvelut siirtyy verkkoon ja mobiiliin, ja niitä on erittäin haastava, vaikea käyttää. Se on ihan todellinen ongelma, mihin meidän täytyy pystyä myöskin vastaamaan. Täytyy tuoda tukea, täytyy tuoda mahdollisuuksia käyttää sitä muuten hyvinvointia ja tehokkuutta tuovaa teknologiaa.
Sitten toinen asia, minkä haluaisin nostaa, niin on toi kouluikäisten lasten viihdepelaaminen, joka tuntuu oikeastaan kuin kaikkien tämmöisen omaa ikäluokkaan kuuluvien vanhempien kanssa keskustelen, niin se on tosi monessa perheessä se riidan aihe ja se keskustelun aihe, että sitä viihdepelaamista joudutaan rajoittamaan ja sen kanssa joudutaan painimaan. Sillä on paljon positiivisia puolia, mutta siellä on myöskin tämä negatiivinen puoli, joka täytyy ottaa huomioon. Et teknologian kanssa täytyy, itse asiassa mä en tekisi tätä, jos mä uskoisin siihen, että teknologia lopulta on kuitenkin semmoinen, että se luo ja lisää hyvinvointia, mutta meillä on myöskin siinä sellaisia puolia, jotka täytyy ottaa huomioon. Taitaa kuulua vähän asiaa, mulla tuli heti mieleen, että joku Sokrates oli sillain, että nyt kun me ruvetaan kirjoittamaan asioita ylös, niin meidän aivot mätänee. Ja tässä ei sinällään ole mitään uutta ehkä historian valossa, mutta nyt se muutoksen tahti on niin nopea, että se varmasti haastaa meistä ihan jokasta. Ja monet näistä järjestelmistä on aika huumeen kaltaisia siinä mielessä, että ne on optimoitu myös valjastamaan meidän biologia hyvin, hyvin vahvasti. Mennään vähän flirttailemaan tulevaisuuteen ja hypätään nyt tämmöiseen aikakapseliin, sanotaan vaikka 6 vuotta eteenpäin. Tervetuloa Kai. 2025. Maalatkaa hieman kuvaa, miltä meidän kaupunkiympäristö voisi näyttää. Mitä konkreettisia sellaisia esimerkkejä tai heijasteita te näette tuollaisella aikajänteellä? Joo, tämä ennustaminen on aina vähän hankalaa, mutta meillä on strategiassakin linjattu Tampereen kaupungilla, että meillä on ensisijaisesti digitaalisia palveluita käytössä vuonna 2025. Ja itse näen tässä tämmöisen tietynlaisen niin kuin ison datan hyödyntämisen mahdollisuuden, että meidän täytyisi niin kuin kaupunkina ymmärtää digitaalisesti, mitä siellä kaupungissa tapahtuu, miten ihmiset liikkuu, miten ne käyttää palveluita, minkälaisia tarpeita niillä on. Ja sitten kaupungin pitäisi myös ymmärtää, mitä omia palveluita on käytettävissä, mitä muiden tuottamia palveluita on käytettävissä. Ja se kaupungin rooli voisi olla vähän tämmöinen matchmaking-rooli, jossa kohdennettaisiin niitä tarpeita niihin oikeisiin palveluihin. Ja tämä on tämmöinen vähän ehkä alustatalouden niin kuin ajatus, mikä se tulevaisuuden kaupunki voisi olla. Ja tietysti se teknologia moneen asiaan tulee. Me tehdään vaikka ratikkaa, josta halutaan sujuvan liikenteen, isovolyymisen liikenteen toimija. Me tehdään areenaa sinne, josta halutaan tulevaisuuden areena, jossa digitaaliset palvelutkin on läsnä sen fyysisen kokemuksen lisäksi. Että tämmöisiä niin kuin käytännön esimerkkejä on. Mutta tärkeää on tietysti, että sitä ei tehdä sen teknologian ehdoilla, vaan niin, että ne oikeasti auttaa ihmisiä arjessa ja tuottaa hyvinvointia. No, meillä on iso muutosta tapahtunut viime vuosina, mutta ihan varmasti muutos jatkuu tulevinakin vuosina. Mä näen, että nimenomaan tuo liikenne kaupunkiympäristössä tulee muuttamaan sitä tosi paljon. 6 vuotta on sen verran pitkä aika. Nyt kaikki tulevaisuuden tutkijat ovat pitkään puhunut liikenteen muutoksesta, ja se tulee varmasti näkymään tässä meidän arkipäivässä. Ehkä toinen terveyspuolelta niin on tämä jatkuva mittaaminen. Meidän itselläkin koko ajan mittarit käy siitä, että mitä siellä kehossa tapahtuu. Sitä tullaan ihan varmasti hyödyntämään meidän palveluissa entistä enemmän. Sitten tämmöinen ihan yksinkertainen, mikä on mennyt eteenpäin, niin tämä mobiilit palvelut, eli kyllä meillä edelleen on käynnissä, meillä on paljon sähköisiä palveluita, mutta kyllä meillä edelleen on käynnissä se siirtymä sinne sähköisiin ja erityisesti mobiileihin palveluihin. Uskon, että 6 vuoden päästä ne on ihan arkipäivää joka puolella kaikilla. Yes. Mittaamisesta tuli heti mieleen. Taisi olla ensimmäisiä Applen, olisiko ollut iPhone 3 tai joku tällainen julkaistamistilaisuus, ja sitten tai ehkä iPhone 4, ja sitten yksi toimittaja kysyi siellä sillä lailla, että hei, että mites, että kun nyt näistä jää niin kuin dataa, että vaikkapa sä liikut ja näin poispäin, että sä näet, että montako askelta sä oot ottanut päivässä ja näin poispäin. Eli suurimmalla osalla teistäkin, vaikka täällä on joku perusälypuhelin, niin se kerää monenlaista dataa. Ja tämä toimittaja sitten kysyi Applelta, että mites, että jos mä haluaisin tämän niin kuin pois päältä ja näin. Ja ne oli vähän sellainen, että no joo, että on se ollut jo noissa aiemmissa malleissakin, mutta se data ei ole ollut vaan sun saatavilla. Ja tämä on ehkä kiinnostavaa tässä ajassa, että miten paljon tietoa tuolla kertyy, mistä me ei välttämättä olla edes tietoisia. Ja tulevaisuuden kysymykset ja eettiset kysymykset varsinkin varmasti linkittyy siihen, että kuka sitä dataa saa hyödyntää. Mitä mahtavia potentiaaleja sillä on meidän hyvinvoinnin kehittämiseen, mutta sitten myös erilaisia väärinkäytön riskejä ja näin poispäin. Tässä vaiheessa haluan vähän kysästä, herääkö jollain ajatuksia teidän kaupunki, älyllistyvä kaupunki. Tuleeko mieleen jotain kysymyksiä, joita haluaisitte herrasmiehille esittää? Siitä. Mä toistan kysymyksen, kysyn vaan.
tulee sen verran pitkä kysymys, että en ole ihan varma saanko toistettua, mutta... Mihin kaupunginvaltuustoa ja eduskuntaa tarvitaan, jos kaupunkilaiset voivat vaikuttaa rahan kulkuun? Sieltä jotain kommenttia tähän aiheeseen ja voidaan vielä myöhemmin, kai siellä jo heristää sormeensa, niin mennä koko paneelin kanssa näihin teemoihin. Kommentteja. Joo, jos oikein sain kysymyksen kiinni, niin tässä teknologia mahdollistaa jo erilaisia vaikuttamiskeinoja. Tälläkin hetkellä mä en osaa ottaa kantaa siihen, että miten tämä poliittinen järjestelmä muuttuu tai miten sen pitäisi muuttua, mutta on ihan selvää, että tässä on meilläkin osallistuvaa budjetointia ja sellaisia keinoja käytössä, jossa jo pystytään niin kuin antaa niitä käytännön ohjaustoimenpiteitä sitten niin kuin kuntalaisille siellä tietyllä alueella. Ja tietysti Twitterin vaikuttaminenkin on jo valtuustokokouksien aikana aika iso, että kyllä tämä demokratiakin on muutoksessa, että se fyysinen istuminen ei välttämättä ole se tulevaisuuden tapa, kuinka päätöksiä tehdään. Joo, meillä on Porissa kanssa tuotu osallistamista vahvasti mukaan kaikkea tekemistä ja tullaan jatkossa tuomaan vielä paljon enemmänkin. Ja sitä kautta varmaan ne vaikuttamismahdollisuudet ihan siihen konkreettiseen päätöksentekoon niin tulee olemaan tulevaisuudessa koko ajan suuremmat. Ihan samalla kuin Jarkko, niin mä en osaa ottaa siihen niin kuin poliittiseen päätöksenteon rakenteeseen kauheasti kantaa, mutta siihen on parempiakin asiantuntijoita täällä. Mutta toi, joka tapauksessa se jatkuva vaikuttaminen erilaisiin asioihin niin tulee lisääntymään ja mahdollistumaan ja muokkaa myöskin päätöksentekoa. Loistavaa. Heti päästiin politiikkaan. Otetaan noin 40 sekuntia vähän hartioita alas ja avataan laajempi keskustelu. Iso kiitos Heikki ja Jarkko. Voitte liittyä eturiviin. Golf uploadit. Kiitos. Ja otetaan mikkiä lopuksi sitten, kun kysymyksiä tuolta herää. Eli samojen teemojen äärellä meillä on 6-henkinen paneeli, jossa mennään hieman enemmän sinne työmaailmaan ja sitten mennään opintoihin opiskelijoiden näkökulmasta ja sen lisäksi käydään läpi tätä älyllistyvää ympäristöä myös sen yksilön näkökulmasta. Meillä on panelisteina Antti Merilehto, AI Strategy Companyn toimitusjohtaja ja tällainen keino- vai tekoälyyn linkittyvä asiantuntija. Sitten meillä on Janne Konttinen, Atean koulutuspalvelu vastaava. Meillä on Esko Nurmi, Lenovon maajohtaja, Kati Tiainen, Microsoftin globaalin digitaalisen oppimisen strategiajohtaja, Olli-Pekka Heinonen, opetushallituksen pääjohtaja ja Kai Mykkänen, kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Melkein kaikki meni oikein. Ja teemana tosiaan käsitellä sitä, että lisääkö digitalisaatio ja teknologia hyvinvointia, mutta myös niinkin isoa teemaa kuin onnellisuus. Ja tämä on mun mielestä kiinnostavaa, koska jokainen ymmärtää, että kaikki ne pienet tekijät, jotka linkittyy meidän hyvinvointiin, linkittyy pohjimmiltaan onnellisuuteen. Ja heti ainakin itse täältä vähän rivien välistä aistin sitä kitkaa, mikä meillä on tällä hetkellä sen vähän kylmemmän teknologisen maailman ja sitten näiden alppiruusujen katselun välillä. Ja toivottavasti saadaan tähän myös vähän jotain pehmeämpää vastausta, mutta lähdetään liikkeelle sieltä työmaailmasta. Antti, Esko, Kai, mitä teille nimenomaan työntekijän näkökulmasta kokonaisvaltainen hyvinvointi tarkoittaa? Kai voit nyt aloittaa vaikka sieltä. Niin, työntekijän näkökulmasta kokonaisvaltainen hyvinvointi, no se on tietysti aika laaja käsite, mutta kyllähän nyt jos ensinnäkin lähtee siitä, että onhan teknologia 200 vuoden aikana ja vielä viimeisen 30 vuoden aikana paljon mahdollistanut sellaisten työtehtävien muuttamista, jossa on ollut siis vaarallisia ihmistä kuluttavia. Et ei se nyt ole sattumaa, että meillä ihmiset elää tässäkin suhteessa pidempään kuin koskaan ennen terveinä, että ihmiset myös pystyy pidentämään työuransa ihan eri tavalla kuin vielä 50 vuotta sitten. Teknologia on tässä ihan avaro oli tietysti työntekijöiden hyvinvoinnille. Ja ehkä sen
soisi olla sitä enemmän, mutta mä myös uskon, että näin tapahtuukin, koska niin kuin tässä äskeisessä juonossa todettiin, niin ehkä jos katsoo 5 vuotta eteenpäin, niin ne muutokset tapahtuu, vaikka ne on aika nopeita, niin sillä lailla pikkuhiljaa, että me ei välttämättä sitä niin kuin huomatakaan, mutta yksi, mikä varmaan tulee täysin vallitsevaksi, on se, että ihmiset mittaa kellolla ja sormuksilla ja kuka milläkin, niin itseään. Ja nyt se on vielä vähän semmoinen, että suurin osa meistä suhtautuu siihen semmoisena haihatteluna, että toi on noiden nörttien tai friikkien hommaa, mutta niin me suhtauduttiin kännyköihinkin niin kuin 90-luvun alkupuolella. Ja sitten siitä vaan tulee sellainen normaali juttu, ja sitten siihen on helppo kytkeä työnantaja myöskin varmaan palveluita, että mä nyt tässä arvaan ääneen niin kuin teidän puolesta, että varmaan mietitään, miten työhyvinvointia voitaisiin seurata reaaliaikaisesti, ja sitten voidaan vaikuttaa yksilötasolla siihen, että miten se työtekijänsä palkitsee myös terveyden osalta. Et toivottavasti se tuo just tämmöiseen ennaltaehkäisevään ja ikään kuin terveyden ylläpitoon paljon mahdollisuuksia, jossa työsuhteessa ja työpaikalla voidaan tehdä asioita, eikä pelkästään sitten paikata katkenneita jäseniä tai jo niin kuin burnouttiin johtaneita tilanteita. Esko. Joo, nyt mä ottaisin ehkä sillä tavalla, että jos ajatellaan ihmistä, niin ihminen on tämmöinen fyysis-sosiaalinen kokonaisuus. Että tässä niin kuin tämä psykologinen viihtyminen työssä ja työn tekemisen mielekkyys niin on äärettömän tärkeä asia. Ja tunne siitä, että on merkitystä sillä omalla työllä, mitä tekee. Sulla on mahdollisuus oppia siinä työssä, joka on oikeastaan välttämätöntä tänä päivänä, koska tämä digitaalisuuteen meneminen, tai digitaalisuushan on täällä jo, ei siihen olla mitään menossa, se on täällä. Ja sen ottaminen niin kuin osaksi sitä päivittäistä tekemistä, ja tämä mahdollistaa myöskin sen, että työn tekeminen on hyvin joustavaa, voi tehdä toimistolla, voi tehdä kotona. Mun esimies esimerkiksi istuu Tanskassa, ja hän on sanonut, että hän on iltapäivisin kello 16-18, niin siinä vaiheessa hän ei ole saatavilla, koska hänen täytyy päästä kotiin viemään lapset harrastuksiin ja sitten hän taas palaa vähän niin kuin töihin sen jälkeen. Sitten jos mietitään tätä fyysistä puolta tässä, niin tämmöinen tekeminen, että sä pystyt tauottamaan sen työn tekemisessä, sun vähän kello välillä kertoo, että nyt olisi syytä pitää taukoa, oot istunut vähän liian pitkään sen päätteen ääressä, niin kyllähän tämmöiset on semmoisia, että kun ne vähän tosissaan ottaa ja itse haluaa sitä analysoida, niin siitä saa irti. Et meillähän on dataa valtavasti. Mutta se, että millä tavalla me siitä otetaan irti jotain sellaista, mikä niinku meille on tärkeää ja mikä mahdollistaa niinku sen hyvinvoinnin lisäämisen. Ja ehkä sitten tuo sosiaalinen puoli tämän digitalisaation kautta on kuitenkin semmoinen, että se saattaa jossain kohtaa vähän eristää ihmisiä ehkä siitä työyhteisöstä. Niin kuitenkin sen työyhteisön yhteinen tekeminen on hirveän tärkeää siinä työssä. Että tunnet, että sä kuulut johonkin joukkoon ja siinä on sellaista yhteenkuuluvuuden tunnetta ja myöskin sitä, että silloin jos tarvitset jotain apua, niin sitä kavereilta on saatavissa. Et kyllä tämä niin kun digitaalisuus sinällään mahdollistaa paljon, mutta on siinä omat haasteensa siinä, että ei lähdetä niin kun ihan liikaa sen ehdolla, että ollaan eristäydytään tavallaan siitä normaalista työporukasta. Oma summaus tuli, että tieto lisää tuskaa, ymmärrys ei. Myös. Antti. Jos jaetaan toi työhyvinvointi kahteen osaan, työ, niin mistä Kaitsukin sanoi, että miten työn tekeminen muuttuu. Englanniksi sanotaan dull and dangerous, mä käänsin, että tylsät ja turvattomat työtehtävät, niin ne tulee entistä enemmän koneille, me pystytään toistamaan niitä ja tavallaan se itse työ muuttuu. Ja sitten kun tullaan tähän hyvinvointiin, että onko mä valmis jakamaan mun älysormuksen datan mun työnantajan kanssa, riippuu täysin siitä, luotanko minä siihen, että me ollaan samalla puolella. Onko se niin, että, ja se on johtamisen asia. Mun väite on se, että teknologia bulkkiutuu. Meillä on teknologiaa saatavilla eri muodossa, miten mennään sinne 2025 vuoteen. Mut nyt tullaan ihmiseen. Miten johdetaan, miten johto on valmis tekemään työtä sen eteen, että niiden kvartteripaineiden ohella, kun sinne Tanskaan raportoidaan, niin me ollaan valmiita ymmärtämään se, mitä meillä on käytössä ja miten sen kanssa toimitaan, että se on läpinäkyvää, että ihminen siinä työssä kokee, että me ollaan samalla puolella, mä pystyn luottamaan ja se tieto, mitä mä jaan, se tulee minun ja meidän hyväksi. Se on mun mielestä se olennaisin asia.
Ehkä lyhyt jatkokysymys tuohon, koska tästä herää ainakin itsellä nopeasti se, että no okei, jos mä tiedän, että mä nukun 8 tuntia ja liikun paljon ja näin poispäin, niin esimerkiksi vakuutusyhtiö saattaisi tulla vähän vastaan, koska mä pystyn jakamaan sen datan sinne ja saadaan sitten hyötyjä sen kautta. Lyhyet kommentit, onko ajatuksia datan jakamiseen, koska sitten taas herää myös tämä, että mä saatan käyttää vaikkapa Googlen palveluita, jotka on ilmaisia, mutta valtavan arvokkaita sille yritykselle. Me annetaan se kaikki data sinne, eikä olla välttämättä niin kiinnostuneita siitä, että mitä sillä datalla tehdään. Mitä kommentteja tähän aiheeseen? Mitä haasteita, mahdollisuuksia? Työterveyslaitos on pitää tämmöistä mitattava työntekijäpäivää, ja siellä todettiin, että tavallaan se jana on siinä, että jos nyt näyttää siltä, että mä oon nukkunut viime yönä 3,5 tuntia jostakin syystä, ja mä teen tietotyötä, niin voi olla niin, että työnantaja sanoo, että hei, et ota nyt aamupäivä vapaata, otat vielä pitkät tirsat ja tuut sitten. Tai siellä janan toisessa päässä on se, että ei tarvitse tulla tänään, mutta palkkaakaan ei makseta, että sä et ole työkuntoinen. Niin tavallaan se, että miten toimitaan, ja sitten sieltä löytyy kaikki versiot sieltä välistä. Kai. Niin, tuohon sun mielenkiintoiseen kysymykseen, niin vakuutuksen tarkoitushan on tasata tuntemattomia riskejä niin kuin maksajien välillä. Ja onhan meillä nytkin kotivakuutuksessa ehtoja, että jos teet näin ja näin, niin sitten emme korvaa, ja jos käyttäydyt näin ja näin, niin saat bonuksia ja näin poispäin. Että ainakin vaimon mukaan mä oon pilannut monet bonukset autovakuutuksesta, kun on ajanut autoa, mutta toi on silti tietysti ihan kiinnostava kysymys. Ensinnäkin varmaan käy näin joka tapauksessa, että vakuutusyhtiö tarjoaa mahdollisuutta seurata sun terveystietoja ja ikään kuin se vaikuttaa sun hoitokuluvakuutuksen hintaan. Se on looginen päätelmä ja aika vaikea on musta sanoa, että meidän pitäisi se kieltää. Et jos ajatellaan, että vapaus, vastuu on yhteiskunnan oikeita arvoja, niin miksi kieltäisimme? Toki siinä on sitten se ongelma, että tällä tavalla se ikään kuin voi tuoda läpinäkyvämmäksi myös ikään kuin kasautuvan syrjäytymisen, että ne, joilla on ongelmia elämänhallinnan kanssa, niin joutuu ikään kuin siitä myös maksamaan vielä nykyistä enemmänkin. Kyllähän se nykyäänkin joudut maksamaan vakuutuksissakin siitä, jos sulla on huono track record ja niin edelleen, menetät bonukset ja niin edelleen. Mutta kyllä toi musta on sellainen kehityssuunta, johon ollaan menossa, ja se on ihan vakuutuslogiikan mukainen, eikä siinä ole sinänsä yhteiskunnallisesti pahaa. Se on sitten toinen asia, että muilla tavoin meidän varmasti koetaan oikeaksi, että pidetään huolta jokaisesta, myös heikommista, ja ikään kuin mahdollisuuksien tasa-arvoa tarjotaan, mutta ei toi ole musta ongelma. Yleisestikin niin mä en ole äärettömän jotenkin alarmisoitunut tästä datan keräämisestä, että on tärkeää tietysti, että meillä on jonkunlainen tietosuoja-asetuksen tyyppinen ajattelutapa, jossa jokainen niin varmistetaan, että yksilö ikään kuin hallitsee sitä omaa omistamiaan tietoja ja ymmärtää, mitä on tekemässä, kun luovuttaa niitä eteenpäin. Mutta en mä noin muuten niin kuin näkisi sitä vääränä, että syntyy yksilölle lisäarvoa tuottavia palveluita sitä vastaan, että joku kerää dataa. Ja niin kuin tässä aiemmin tuli esille, niin se on myös näille alustatalousfirmoille varmasti aika herkkä instrumentti, että jos se luottamus menee siihen, että sitä dataa käytetään väärin tai sua vastaan, niin kyllähän se brändi sitten tuhoutuu pitkäksi aikaa hyvin helposti, ja se on ehkä se paras tae sille, että kyllä tässä brändit pysyy jollain tavalla kurissa. Ja heti tulee mieleen, että kuvitelkaa skenaario, missä te saattekin aamulla tiedon, että nyt lääkäri on nukkunut vähän liian vähän edellisenä yönä, että ei voida suorittaa leikkausta, koska riskimarginaalit nousee 72%. Mikä jo tänä päivänä paikkansa. Me harvemmin mietitään, että vaikkapa iltapäivällä tulee vastaavissa ammateissa enemmän riskejä. Mennään eteenpäin. Olli-Pekka ja Kati, sama ajatus opiskelijan näkökulmasta. Mitä kokonaisvaltainen hyvinvointi tarkoittaa opiskelijan näkökulmasta? Olli-Pekka. No, tavallaan jos me ajatellaan kokonaisvaltaista hyvinvointia, niin se opiskelija voi olla samaan aikaan osa-aikatyössä käyvä, se voi olla just eroamassa oleva puoliso, se voi olla sairaan lapsen isä tai äiti. Ja silloin se kokonaisvaltainen hyvinvointi hänen kannaltaan tarkoittaa sitä, että me ei pirstota sitä hänen identiteettiään niin kuin sen mukaan, että sattuuko hän nyt olemaan opiskelija. Vaan se tarkoittaa sitä, että silloin ne eri hyvinvoinnin ulottuvuudet, jotka on kaikki keskenään riippuvaisia, puhutaan me sitten terveydestä tai
osaamisesta tai turvallisuudesta, niin niistä muodostuu se kokonaisvaltainen hyvinvointi. Ja tämä on tavallaan se iso teknologian mahdollisuus, että kyetäänkö me tuomaan näihin hyvinvoinnin ulottuvuuksiin liittyvää tietoa sille ihmiselle itselleen hyväksi käytettäväksi. Jolloin me tavallaan niin kuin ollaan siinä tilanteessa, että asiat ei määriydykään niin kuin tänä päivänä paljon niin kuin me julkisella sektorillakin niin, että se on se tavallaan niin kuin viraston nimi, tai onko se sitten kunta tai valtio tai maakunta, niin semmoiset palvelut sieltä sitten niin kuin tuutataan sulle kurkusta alas. Vaan se meneekin toisinpäin se polku. Että tavallaan ensin on tavallaan se kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin tarve, ja sen jälkeen katsotaan, että miten niin kuin eri toimijat kykenee kokonaisvaltaisesti tukemaan niitä ihmisen valintoja. Ennen tätä oli keskustelu mielenterveyspuolen jutuista, ja ei voi olla miettimättä sitä, että kuinka usein nimenomaan joku valtava sektori jätetään täysin vähän niin kuin katsomatta, ja nimenomaan sirpaloidaan se yksilö osiin. Kati, sama kysymys. No, loppujen lopuksi puhutaan me aikuisesta tai kasvavista nuorista ja lapsista, niin samanlaiseen ihmisyyteenhän me kasvetaan ja siihen elinikäiseen oppimiseen ja niin edelleen. Ne tarpeet ei ole sinänsä erilaiset, mutta se on tietysti selvä juuri, että miten me taataan se, että suomalaisissa perheissä, koulussa, yhteiskunnassa on tila kasvaa. Tila kasvaa siksi ihmiseksi, miksi haluaa tehdä niitä valintoja omassa elämässään, missä haluaa. Ja sitten tietyllä tavalla, tästä tulikin jo vasta tuossa alustuskommenteissakin, että meidän täytyy olla myös hyvin tietoisia siitä, että mitä niin kuin riskejä myös on tällä hetkellä. Eli siinä mielessä, jos ajatellaan, että teknologiahan on tämä vanha suomalainen sanonta, että teknologia on myös hyvä renki, mutta huono isäntä. Eli missä mielessä me hyödynnetään esimerkiksi teknologiaa ja autetaan lapsia myös kasvamaan esimerkiksi sen kognitiivisen ergonomian kannalta, siihen oikeastaan aika epävarmaan tulevaisuuteen, koska tämän päivän nuoret ei tule olemaan niinkään pitkissä työurissa kuin me ollaan olemassa. Heillä on itse työllistymisen mahdollisuuksia. Kuka on päättänyt, minkälaisen huumorintajun se robotti on saanut, jonka kanssa tehdään töitä ja niin edelleen. Ja sitten tietysti se, että nyt kun me eletään tämmöistä neljästä teollista vallankumousta, niin jokainen tämmöinen yhteiskunnallinen muutos, missä me nyt eletään, niin sehän on tarkoitus, että meidän pitää rakentaa tasa-arvokysymykset ihan uudelleen. Ne ei siirry automaattisesti siitä edellisestä normaalista. Ja jos me nyt katsotaan tällä hetkellä esimerkiksi sitä, että miten tytöt on kiinnostunut tiede- tai teknologia-ammatinvalinnassa, niin se on tosi pientä. Suomalaiset tytöt on maailman huippuja naisaineissa koulussa, mutta he ei valitse niitä esimerkiksi sitten omaksi opiskelu- ja työurakseen. Eli meidän täytyy olla hyvin tietoisia myös siihen, että miten me mahdollistetaan ja rakennetaan se hyvinvointi nuorille, autetaan heitä saamaan ne palvelut, mitä he tarvitsevat, hyödyntään teknologiaa siinä, autetaan heitä ei olemaan teknologian orjia, vaan mestareita, ja sitten sen lisäksi, että me otetaan siihen se tasa-arvon näkökulma, niin on meillä aika paljon hommaa tässä yhdessä nuorten sukupolven kanssa. Todellakin. Janne, miten jos miettii nyt sun perustyöpäivää tai työarkea, niin millä tavalla, tuolla tuli Eskoltakin vähän, että siellä tulee se joku näyttöön pieni muistutus, että muista hengittää tai ottaa pieni tauko ja näin poispäin. Mikä on mun mielestä hauskaa, että me tavallaan luodaan teknologiaa tai välineitä ja sen jälkeen ratkotaan ne luomalla lisää välineitä, mikä taas historia toistaa itseään. Mutta miten teknologia tai digitalisaatio näkyy sun arjessa ja miten se kehittää sun hyvinvointia? No oikeastaan mun arkeen teknologia liittyy paljon, koska mä oon IT-yrityksessä töissä, niin teknologia on oikeastaan niin kuin mun väline ja elämäntapakin vähän, voi sanoa näin. Mutta oikeastaan niin kuin miten se mun työpäivässä näkyy eniten, niin oikeastaan se, että mä oon pystynyt valitsemaan ne välineet itselleni teknologisesti, joita hyödyntämällä mä pääsen parhaisiin tuloksiin. Ja oikeastaan tämmöinen ylhäältä annettu teknologinen tapa ei mun mielestä ole enää toimiva nykyajassa. Eli mun mielestä työntekijän täytyy pystyä valitsemaan ne välineet, missä hän kokee, että hän on tehokas, mistä hän saa eniten hyötyä, missä hän tavallaan on eniten niin kuin sisällä kotonen olo niitä käyttäessä. Tuosta esimerkkinä vaikka nyt omat lapset, niin hyvin usein kun mä katson, että kun he käyttää
teknologia, niin he valitsevat sen laitteen, mikä sopii siihen tilanteeseen heille parhaiten. Jos he soittaa kaverille, niin he valitsevat puhelimen. Jos he lähtevät pelaamaan Pokemon Go:ta, niin he todennäköisesti eivät kanna mitään kannettavaa tietokonetta mukana, vaan valitsevat sinne jonkin mobiililaitteen. Yksi eräs asia, mihin mä niin kuin toivoisin Suomessa vieläkin niin kuin vahvempaa kulttuuria, niin on se, että meidän ei välttämättä tarvitse kokoustaa paikan päällä, vaan me voidaan liikkua ja ottaa niitä kokouksia eri puolilta. Ja se on mun mielestä semmoinen asia, mitä mä omassa työssäni arvostan kovin paljon, että mä voin ottaa sen kokouksen vaikka tarvittaessa pallokentän laidalta. Ja se antaa mulle myöskin työntekijänä tietyt vapaudet, ja niin kuin Antti tuossa mainitsi, tämä perustuu kaikki luottamukseen. Et silloin kun meillä luottamus toimii, niin me pystytään tekemään oikein hyviä ratkaisuja tonkin osalta. Ja tohon mä niin kuin ehkä vielä suomalaisessa yrityksen kautta kuntapuolella niin kiinnittäisin vielä huomiota enemmän. Onko siellä ihan mikrotason toiminnassa sulla jotain henkilökohtaisesti, mistä vähän mainitsit tavallaan, että me opitaan, voisiko sanoa, palautesyklien kautta, eli se teknologia kertoo meille nopeammin, että mikä itsellä toimii tai ei toimi, niin onko sulla jotain vastaavia välineitä, mitkä on antanut sulle arvoa? No, ei oikeastaan niin kuin mitään yksittäistä tuommoista, että mikä niin kuin antaa erityisesti arvoa. Mäkin olen hyvin pitkälti sellainen henkilö, joka valitsen siihen oikeaan tilanteeseen oikean laitteen. Mm. Eli hyvin pitkälti mietin sitä, että jos mä lähden jonnekin pitkälle työmatkalle, niin tietty mulla on mukana aina silloin ne laitteet, mitä me siellä työmatkalla tarvitsen. Mutta niin kuin monesti sanonutkin, niin tämä on aika hienoa aikaa siinä mielessä, että meillä on taskussa tällä hetkellä jokaisella tehokkaampi tietokone, kun meillä oli 10 vuotta sitten pöydällä. Niin tämä on niin kuin tietyllä tavalla, laitteet menee pienemmäksi ja elämä käy tietyllä tavalla helpommaksikin, voi sanoa näin. Mielenkiintoista. Sitten mennään vähän tähän muutokseen, joka tapahtuu meidän ympärillä. Eli me kirjaimellisesti älyllistetään meidän ympäristöä. Ja tämä on mun mielestä hauska ajatus siinä mielessä, että tällainen filosofi aikanaan totesi mun mielestä hyvin, että jos me katsotaan tosi pitkän aikaa ihmisten historiaa, niin me ollaan luotu erilaisilla loitsuilla ja muuta vähän niin kuin maagisia, taianomaisia objekteja. Ja nyt jos mä mietin nimenomaan jotain tällaista älysormusta tai näin poispäin, mihin on koodattu tietynlaista älyä, niin se on vähän niin kuin, että se loitsu on laitettu sinne oikeasti tekemään jotain. Eli me kirjaimellisesti ilmennetään tällä hetkellä meidän ympäristöön hyvin vanhaa sellaista ajatusta, että me voitaisiin saada eri esineille älykkyyttä. Antti ja Esko, onko jotain käytännöllisiä esimerkkejä tällä hetkellä, mistä te olette erityisesti innoissaan esineiden internetin tiimoilla? No, mä en ehkä tiedä, noin niin kuin ihan hirveän innoissani, mutta mulla yksi kaveri toimii niin kuin paperinkeräysalalla, ja heillä on nyt jo pidemmän aikaa ollut sillä tavalla, että paperinkeräysastiossa on sensori, joka mittaa sen paperinkeräysastian painon ja ilmoittaa tietysti silloin sitä kautta sen tarpeen siihen tyhjentämiseen. Ja tämä tieto, kun tulee tänne yritykseen, niin he pystyvät sitten joka päivä suunnittelemaan tämän keräysliikenteen ajoreitin optimaalisesti, jolla tietysti sitten saadaan säästöjä, saadaan tehokkuutta ja tehdään CO2-päästöjen vähentämistä. Kyllä tämmöiset on hienoja asioita ja näitä on hirveän paljon tulossa. Ja sitten jos ajatellaan ihan henkilökohtaisesti, niin kyllähän tämmöiset älykellojen käytöt, että voit siitä katsoa, että oletko nukkunut tarpeeksi ja vähän pitemmällä ajalla, että nyt en tuolla viikolla nukkunut, mistä johtuu, mitä pitäisi ehkä tehdä toisella tavalla. Mä oon itse, jos katsotaan sieltä isosta kuvasta, että mikä on niitä tärkeimpiä asioita, mihin on otettava kantaa, se on ehdottomasti ilmastonmuutos. Siellä on energia ja katsotaan nyt vielä, että miten me pystytään täällä tuottamaan Suomessa energiaa fiksusti, mutta se ei ole tämän aihe. Mutta miten me sitä energiaa käytetään esimerkiksi rakennuksissa? Me ollaan täällä EU:n ylälaidalla ja meillä on todella viileät talvet. Niin rakennusten energiatehokkuus, vaikkapa se, miten niitä, jos ei olla pallokentän laidalla, vaan ollaan siellä toimistolla. Miten tuodaan äly sinne arkeen niin, että meidän sensorit oppii, että kun meillä on se viikkokokous joka maanantai 9-10, niin siellä ei olekaan se sensori, joka aistii, että nyt hiilidioksidin määrä on noussut, lisätään tuuletusta, vaan kun tämä sensori oppii, että joka viikko sinne tulee se 20 henkeä, että se on ihan tupaten täynnä, se aloittaa 10 minuuttia aikaisemmin viilentämään sitä huonetta. Silloin taas se ajattelu paranee, kun meillä on siellä happea käytettävänä. Sitten jos tiedetään, että toi on semmoinen kokous, että sinne ei tule, vaikka se on iso huone, sinne ei tule enempää, sitä ei aleta. Eli me aletaan keräämään tietoa, ja kyse ei ole enää siitä, että joku tekee sen päätöksen, että siellä on nyt, vaan
järjestelmä oppii, me annetaan tietyt tavoitteet ja sen mukaan meille tulee mukaan niitä, mitä hienosti kuvasit, magiikkaa sinne arkeen. Onko jotain nyt, jos taas vähän liikutaan aikakoneella 5-6 vuotta tulevaisuuteen, niin näettekö te jotain painopisteitä, tai ehkä Antti sulle vanhana tulevaisuuden tutkijana, niin onko joku kristallipallossa sellainen, että joku tietty sektori tulee lisääntymään erityisesti ensimmäisenä? Kyllä mä, tässä puhuttiin kaupungeista ja millä tavalla se näkyy meille arjessa sujuvampana liikenteenä, miten ne palvelut tulee mukaan. Katsotaan taas, miten kuka niitä palveluita tuottaa ja miten, mutta mitä vähemmän siellä on kitkaa, mitä vähemmän mulle, kun mä asun tässä kunnassa, tässä kaupungissa, mitä helpompaa se arki on, että sinne tuodaan niitä mun tarpeeseen liittyviä palveluita ja niin tarjotaan. Kaitsu mainitsi tuossa se, että miten meillä tulee eriarvoisuutta, niin ei pelkästään se, että ne, jotka osaa kilpailuttaa vakuutukset ja tietää, että näin pitää ajaa, että mä saan edulliset vakuutukset, vaan miten me pystytään tarjoamaan erityisesti niille ihmisille, joille ei ole valmiuksia hakea niitä itse, että hei, nämä kuuluu sulle ja nämä pystyy auttamaan sua. Koska mä en ole huolissaan niinkään, jos mennään sosiaalipalveluihin ja nimenomaan tähän ylikäytöstä, vaan alikäytöstä. Niin se, että miten tämä tulee arkeen, kuntalaisen arkeen, mä väitän ja mä esitän haasteita sinne kaupungin ihmisten puoleen, että mä haluan, että nämä näkyy paljon parempana kuntalaisuutena silloin jo 2025. Siitä jokaiselle haaste. Kai, miten viime hallitus sun mielestä onnistui Suomen digitalisoinnissa ja sitten toisaalta tulevaisuuteen, niin mihin meidän tulisi keskittyä? No kyllähän siis, ja näähän on tyypillisesti tämmöisiä teesi, antiteesi, synteesi, että jos ajatellaan tätä liikenteen murrosta esimerkiksi liikennepalveluiden osalta, no Anne Bernerille kaikki kunnia erittäin kunnianhimoisesta ja määrätietoisesta työstä, jossa on myös vaikeuksia, niin kuin nähdään vaikkapa taksimarkkinoiden ongelmina maaseudulla erityisesti, mutta mä oon ihan varma, että niin kuin synteesinä tästä muutoksesta tulee juuri digitalisaatiota hyödyntävä kuluttajien eduksi toimiva tilanne, jossa meidän jokaisen liikkumisen vapaus lisääntyy. Mun elämä on muuttanut aika paljon itse asiassa se, että kun ministeriautosta vapauduin 3 vuoden tauon jälkeen, niin esimerkiksi mun kotiseudulla Espoossa Helsingissä, niin mä voin niin kuin kaupunkipyörillä kulkea mistä vaan, mihin vaan. No, meillä on tullut metrokin, mutta käytän sitäkin yhtä lailla, mutta tavallaan tuossa tänne olisin tullut ajoissa, jos olisi toi Voin potkulauta, sähköpotkulauta ollut, jos siinä olisi ollut vain batteria riittävästi, joka oli tuolla linja-autoaseman vieressä, sitäkin on kokeillut. Mutta nämähän ei sovi jokaiselle, mutta sanotaan tuosta palvelumuotoilusta, mihin Antti sanoi, että sen pitää olla helppo jokaiselle, ei pelkästään diginörtille, niin esimerkiksi pääkaupunkiseudun kaupunkipyörät, jossa sä normaalilla matkakortilla saat sen auki, niin siinä on musta jo aika lähelle päästy sitä, että ei se kynnys ole se. Jokainenhan ei tietysti voi ruveta pyöräilijäksi, eikä pidä olettaakaan, mutta että, kyllä mä uskon kanssa, että se on ollut iso boosti, että Suomi ikään kuin voi pysyä liikenteen digitalisaation ja palveluistumisen aallonharjalla, että edellishallituksessa uskallettiin vapauttaa näitä rajapintoja ja myöskin luoda lainsäädäntö, jonka nojalla nyt VR ja matkahuoltoa ja HSL Helsingin seudulla, eli Helsingin seudun liikennettä pakotetaan antamaan vapaus myydä niin kuin palvelutarjoajien puolelta näitä. Et siinä mentiin eteenpäin, ja toki monella muullakin alalla vastaavia. Ei mun mielestä aina ole myöskään ihan oikein ehkä syyttää, ei edes Rinteen hallitustakaan siitä, jos ei kaikki asiat etene aina hirveän sormia napsauttamalla, koska näissä on aina myös puolensa. Et pitää niin kuin myös miettiä sitä, että miten saadaan palvelutarjonnan kattavuus ja se luottamus pysymään yllä, että tavallaan hyppyselaseen täysin villiin länteen esimerkiksi, niin yleensä vaatii sitten pari askelta taaksepäin, kun huomataan, että siellä kuluttajien luottamus sitten ei olekaan riittävällä tasolla ja tarvitaan ikään kuin lainsäädäntöä taakse. Voi olla, että taksimarkkinoissa mennään silläkin tavalla, mutta tuloksena ei palata vanhaan, vaan johonkin, mikä on aiempaa parempi, ja uskon, että näin käy. Erityisesti liikkumisen osalta ja sitten järjestelmäpuolelta vielä vaan sanoisin, että tuosta energiasta, mistä Antti aloitti, niin aivan avainasema on siinä, että miten me pystytään älyä tuomaan rakennuksiin niin, että silloin kun on kulutuspiikki sähköjärjestelmässä, niin silloin se onkin jo nähnyt sen sähköpörssin ennusteista vuorokautta aiemmin ja on esimerkiksi talo varannut energiaa 6 tuntia aikaisemmin. Sillä voidaan jo pyyhkiä näitä vaikkapa Meriporin hiilivoimalan käyttötunneista puolet pois, jos meillä rakennuskanta toimisi näin. Ja uskon, että siihen tullaan myös menemään. Että siellä tapahtuu semmoista tavallaan hiljaista juttua, jolloin me päästään päästöistä eroon ilman, että meidän henkilökohtaisesti tarvii kenenkään tehdä mitään. Yes. Sitten vähän opiskelupuolelle. Olli-Pekka, Kati, Janne. Miten
teknologisesti meidän pitäisi liikkua kohti tulevaisuutta, eli minkä tyyppistä teknologiaa meidän tulisi valjastaa, jotta sitten koulumenestys ja muu pysyisi kautta kehittyisi vielä nykyisestä tasosta. Musta tuntuu, että se, mitä mä uskoisin oppimisen saralla siihen 5-6 vuoden päähän, tulee olemaan varmaan se, että me opitaan käyttää dataa ja ennustavaa analytiikkaa sen tavallaan nopeuttamiseksi, että jollakin oppilaalla on vaikka oppimiseen liittyviä ongelmia, se voidaan tunnistaa ajoissa, siihen voidaan tehdä tämmöisiä niin kuin varhaista puuttumista ja voidaan esimerkiksi kaupungin eri toimijoiden kesken tehdä parempaa yhteistyötä, että voidaan auttaa vaikka noin keskittymishäiriöihin liittyvissä ongelmissa myös siellä terveydenhuollon puolella. Ja tämä on tosi iso mahdollisuus, mutta se on myös asia, mikä tulee vaatimaan myös sitten tietyn eettisten asian. Sen luottamus on siinä hyvin tärkeä sekä lapselle, nuorelle että vanhemmille. Se ei olla stigmatisoivaa, eli niin kuin sanoin tässä, että meillä on aika paljon töitä edessä. Eli tässähän ei ole kysymys enää pelkästään teknologian kehityksestä, vaan se, miten se teknologia mahdollistaa meidän toimimaan uudella tavalla, tehdä uusia asioita. Ja ehkä oppimisen puolella me ollaan oikeastaan aina tiedetty, yli 100 vuotta pedagogiset asiantuntijat on tiennyt, että me opitaan henkilökohtaistamalta personoidulla kaikkein parhaiten. Ja nyt me ollaan mun mielestä siinä tilanteessa, että teknologian avulla me voidaan mahdollistaa tämä massaoppimiseen, siihen koko yhteiskunnassa tapahtuvaan oppimiseen, eikä vaan tiettyjen erityiskoulujen tai pedagogien kautta. Eli me eletään hirveän mielenkiintoista aikaa. Meillä on valtavasti mahdollisuuksia, mutta ne on myös hyvin paljon kulttuurisia kysymyksiä ja luottamuskysymyksiä. Ja sitä, että uskalletaanko me lähteä. Ja varmaan Olli-Pekan haaste on vielä se, että Suomi on oppimisen huippumaa. Meillä on vahva kunta-itsehallinto, mikä on hyvä asia, se on luonut innovatiivisuutta. Mutta miten me tässä hajautetussa hallintomallissa lähdetään ottamaan yhteistä isoa hyppyä, vaikka tämän analytiikan ja datan hyödyntämisessä, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Hommia riittää. Joo, hommia riittää. Mä niin kuin kääntäisin tämän kysymyksen kuitenkin niin kuin päinvastoin. Mä lähtisin siitä oppimisesta. Miten me varmistetaan, että sitä oppimista tapahtuu? Et ei mennä tavallaan, me on niin kuin 30 vuotta tuotu erilaisia digitaalisia laitteita kouluun. Eikä ne ole ollut niin kuin kauhean menestystarinoita. Ja meillä on maailmalla paljon niin kuin, myöskin paljon käytetty rahaa niin kuin väärinpäin sitä asiaa lähestyen. Et lähdetään liikkeelle sille, että miten se oppiminen paranee. Ja sen osalta täytyy niin kuin sanoa, että oppiminen on lähtökohtaisesti niin kuin ihmisten välistä toimintaa. Et silloin kun me ollaan ihmiset kasvokkain ja meidän silmät kohtaa, niin myöskin ne peilisolut lähtee liikkeelle, jotka synnyttää sen oppimisen tilanteen. Sitten meillä on niin kuin hyvin paljon mahdollisuuksia, jolla me voidaan sitä oppimista teknologialla tukea. Ja Kati mun mielestä loistavasti kuvasi tavallaan niin kuin niitä mahdollisuuksia. Ja sitten me tullaan niinku siihen kysymykseen tosiaan niinku näihin niinku eettisiin kysymyksiin ja valintoihin sillä puolella, koska esimerkiksi tekoäly tekee helpoksi mitata monia asioita oppimisessa. Ja meidän suomalaisen koulutusjärjestelmän vahvuus perustuu siihen, että me ei tavallaan niinku testata jatkuvasti asioita. Me ei tavallaan niinku opiskella niitä kokeita varten tai testejä varten, vaan me opitaan niin kuin sisäistääksemme ja ymmärtääksemme asioita. Ja sen takia meidän täytyy olla niin kuin tosi tarkkoja sen suhteen, että tavallaan niin kuin se, mikä tulee helpoksi, niin me ei tehdä sitä. Vaan me oikeasti mietitään, että miten me se oppiminen siinä tilanteessa varmistetaan ja käytetään siihen sitä loistavaa teknologiaa ja dataa, mitä meillä on. Oppiminen ei aina ole mukavaa ja helppoa. Miten, Janne? No joo, mä itse en uskalla ihan hirveän pitkälle tulevaisuuteen lähteä vielä katsoa. Että mä niin kuin näen tässä lähitulevaisuudessakin meillä vielä paljon haasteita. Yksi semmoinen iso haaste mun mielestä suomalaisessa kouluhommassa tällä hetkellä vielä on se, että meillä on, jos puhutaan kokonaisvaltaista hyvinvoinnista, sillä mä tarkoitan oikeastaan sitä, että meillä on puhtaat tilat, meillä on hyvinvoivat opettajat, hyvinvoivat oppilaat. Ja tällä pyhällä kolminaisuudella me päästäisiin aika hienosti eteenpäin, jos me saataisiin tämä kokonaisvaltainen hyvinvointi jollain tavalla niin kuin kondikseen. Kun mä kierrän tuolla paljon, niin mä kuulen hyvin paljon tätä sisäilmaongelmaa, ja se tietyllä tavalla huolestuttaa mua tällä hetkellä paljon. Että tavallaan opettajat ja oppilaat joutuu tekemään töitä
töitä tiloissa, jotka eivät ole työkelpoisia. Ja tällöin me mielellään näkisin, että siihen ruvetaisiin panostamaan yhä enemmän ja enemmän. Toinen asia oikeastaan, jota tämä digitalisaatio kouluissa yleensäkään on mahdollista, niin on tärkeää opettajien kouluttaminen. Ja opettajille sellaiset taidot, että sitä tavallaan voidaan hyödyntää sitä teknologiaa kouluissa tarpeeksi niin kuin syvällisesti. Ja se, että jos se opettajien kouluttaminen lähtee opettajien vapaaehtoisesta koulujen ulkopuolella tapahtuvasta toiminnasta, niin silloin me ollaan vähän väärillä raiteilla. Että se tavallaan pitäisi saada niin kuin jokaiselle opettajalle ikään kuin mahdollisuus siihen, että on hyvin koulutettu ja varma lähtemään toteuttamaan sitä teknologian avulla olevaa opetusta. Niin se olisi niin kuin semmoisia lähitulevaisuuden steppejä. Noista asioista, kun päästään kiinni, niin ollaan jo aika pitkällä. En malta olla hieman värittelemättä. Antti tuossa sanoi myös, että se tavallaan mekaaninen ulkoistuu tosiaan koneille enenevissä määrin. Ja sitten Janne sanoikin, että se opettajankin rooli varmasti vielä enemmän myös korostuu nimenomaan niiden peilisolujen ja tämän niin kuin fyysisen kohtaamisen ympärillä. Ja minusta kiinnostava ajatus on se, että niin kuin sanoin, niin me usein nähdään teknologiaa sillä, että se vähän niin kuin eriyttää meitä tästä kohtaamisesta. Kiinnostava ajatus. Eläinmaailmassa mustekaloja pidetään usein tällaisena aika kummallisena eliökuntana, ja mustekalat vaihtaa väriä ihollaan. Ei pelkästään sen takia, että ne voisivat naamioitua ympäristöönsä, vaan ne kommunikoi kirjaimellisesti pukemalla tavallaan se ajatuksensa. Ja tämä on mun mielestä ollut kiinnostava raami, mitä tällaiset teknofuturistit on ajat sitten jo vähän heijastellut, että mitä jos me pystyttäisiin esimerkiksi tällä hetkellä äänestä, pystytään jo paljon ottamaan erilaisia tunnetiloja ja näin poispäin, kuvaamaan vaikka tämänhetkinen tunne jonkinlaisella sensorilla, että siellä on nyt vihreä valo, että siellä on hyvä tunnetila, ja nyt Juha-Matti on vähän ärsyyntynyt, että mistäköhän se johtuu. Ja että se on kiinnostava myös miettiä, että miten tämän tyyppiset asiat voi lisätä meidän empatiakykyä tai tavallaan tällaisia paljon pehmeämpiä kulmia. Tässä vaiheessa niin siirrytään ehkä myös tähän, mikä tuli täältä välistä jo, syrjäytyminen, eri ihmisryhmien vähän eriarvoistuminen. Eli nyt kun digitalisoidaan paljon ihan peruspalveluita ja mitä täällä tulikin Heikiltä ja Jarkolta jo aiemmin, niin miten te näette, tämä menee ihan kaikille, kuka tahansa saa ottaa koppia, niin miten me ehkäistään tällaista käyttäytymistä tulevaisuudessa? Jos lyhyesti sanon, kun tuosta empatiasta, niin mä näen itse, että kun teknologia on kehittynyt ja se kehittyy, nytkin kun me istutaan tässä, niin joku julkaisee uuden taas työkalun, mutta se ei sinänsä ole mielenkiintoista, vaan se on se, että miten se tulee arkeen, mikä on ihmisen ja koneen yhteistyö. Ja tässä kohtaa se empatia tulee myöskin siinä, että jos otetaan uusi järjestelmä käyttöön, mä tiedän, että meillä on tietohallintopäälliköitä paikalla, mutta se järjestelmä ei ole otettu käyttöön silloin, kun ilmoitetaan, että se on otettu käyttöön. Se on silloin, kun suurin osa kokee, että nyt mä osaan käyttää tätä, on se sitten opettaja tai minä työssä tai siellä kunnalla. Niin se, että me myöskin uskallettaisiin sanoa se, että hei, tämä vaatii vielä hiukan enemmän ja pystytään selittämään ja avaamaan sitä, että ne on aidosti käytössä. Ja tästä tulee, ja sitten me tullaan myöskin siihen, että miten me luodaan semmoisia paikkoja, ja ne voi olla osin fyysisiäkin paikkoja, missä autetaan, että on oikeat työkalut käytössä. Niin monta monessa. Ja onhan se myös lainsäädäntökysymys. Eli kun me viemme maailmaa yhteiskuntaa nettiin, onko meillä accessibility-lainsäädäntö? Pidetään oikeasti huolta, että kaikki pystyy ihan niin kuin fyysistä rajoitteista ottamaan? Tai pitäisikö meillä olla enemmän julkisen ja yksityisen sektorin yhteistyöhankkeita, vaikka että vanhukset oppii käyttämään niitä nettipalveluita ja näin edelleen. Tämä on mun mielestä, digitalisaatio on vähän niin kuin lapsen kasvu, siihen tarvitaan koko kylä. Et ei ole yhtä vastuuroolia ja tämmöisessä uudessa tilanteessa pitäisi ehkä pystyäkin niinku rikkomaan niitä rajoja. Ja sitten mun mielestä tämä empatia-asia, mun mielestä meidän pitää olla myös uskaltaa olla itsekriittisiä siinä asiassa. Kyllähän me ollaan nyt nähty, että osittain sosiaalisen median takia meillä on masennukset lisääntynyt, meillä on tullut myös huonovointisuutta.
Ja tietysti se teknologia ei puhtaasti yksistään aiheuta sitä, vaan se on sen teknologia ihmisen välinen suhde. Ja sen takia meillä, tässä on kyllä monta toimikaa meidän Empatia-netti-projektissa mukana, missä yritetään etsiä niitä keinoja, että miten me voitaisiin hyödyntää teknologiaa ja miten myös teknologiatoimijat voivat ottaa vastuuta siitä, että netissä me tarvitaan nettiin enemmän empatiaa, me tarvitaan meidän omaa elämää enemmän empatiaa. Eli jälleen kerran teknologia on äärimmäisen tehokas väline levittää niin hyviä kuin huonoja asioita. Ja sen takia täytyy olla hyvin varma, että itse on siellä eettisesti ja siinä, mitä me tehdään, niin tehdään niitä hyviä juttuja. Ja uskalletaan ottaa myös kantaa niihin ilmiöihin, jotka on negatiivisia. Ja se, että esimerkiksi tällä hetkellä niin me nähdään, että tämä menee siihen dataan, missä me puhuttiin vähän datan ostamiseen, myymiseen. Käytetäänkö sitä esimerkiksi poliittisiin kampanjoihin, jotka sekoittaa meidän yhteiskuntarauhaa? Tämmöisistä asioista mun mielestä pitää uskaltaa puhua. Ja ratkaisu ei varmaan ole se, että me laitetaan ne laitteet kiinni, vaan se ratkaisu on se, että me kaikki, aikuiset, vanhukset, lapset, opitaan niitä uusia taitoja. Ja me ymmärretään, että mitä vaikka tietosuoja ja tietoturva tässä maailmassa tarkoittaa meille yksilötasolla, tai miten poliittiset päättäjät tajuaa, mitä se tarkoittaa lainsäädännöllisesti kansallisella tasolla. Eli hommia on paljon. Ei, sillä teknologialla ei ole mitään etiikkaa. Et ihmisellä olisi se ihminen, se teknologian kehittäjä tai sen taloudellinen hyödyntäjä tai sen käyttäjä, niin hänhän tavallaan muodostaa sen etiikan. Ja teknologia on siinä mielessä, se on aina tavallaan niin kuin se on sosiaalinen innovaatio tietyllä tavalla, koska se käyttöönotto kytkeytyy siihen, miten se muuttaa meidän tapaamme toimia tai tehdä töitä tai mitä tahansa. Ja tässä suhteessa niin kuin kiinnostava kysymys on oikeasti se, että miten se muuttaa ihmisiä. Kun me varmasti ollaan niin kuin jonkinnäköisen teknologiahypyn edessä, niin sehän tarkoittaa myöskin, että tietyllä tavalla kortit jaetaan uusiksi. Ja semmoisessa tilanteessa tavallaan niin kuin vaara siihen, että jotkut jää kokonaan ulos, on suurempi kuin semmoisessa tilanteessa, jossa pelataan vanhoilla korteilla ja yhteiskunta on ehtinyt omat arvostukset rakentaa niihin järjestelmiin sisään. Ja sen takia me niin kuin nyt on nimenomaan niillä kunnanvaltuustoilla ja sille eduskunnalle on nyt töitä, koska ne eettiset ratkaisut kuitenkin tarvitaan siihen, että miten tämä meidän ihmisten yhteiselo täällä järjestetään. Ja se tulee tärkeämmäksi siitä syystä myöskin se empatia on niin tärkeää, että kognitiivinen ergonomia ehkä ei ole jatkossa niin tärkeää kuin mitä on se tunne. Ergonomia, miten me toinen toisiimme suhtaudutaan. Kai. Joo, siis ensinnäkin sinänsä voittopuolisesti ihan maailma menee teknologian avulla, elämä menee parempaan päin. 100 vuotta sitten 70 suomalaisista oli maatyöläisiä, tänä päivänä 2% saa elantonsa maataloudesta, on nostu tuottavuudessa aivan uusille sfääreille, tehdään asioita, joita ei voitu kuvitella. 100 vuotta sitten ihmiset pelkäsi, että autot aiheuttaa onnettomuuksia ja tulee jatkuva kiire ja häslinki ja stressi. No nyt me varmaan ollaan kaikki sitä mieltä, että kuitenkin se liikkuvuus, mitä se on tuottanut, niin on tuonut enemmän onnea. Mutta ehkä on niin, että kun täällä yleisössä ainakin on joitakin ihmisiä, jotka on ollut toimistotyössä jo silloin, kun ei ollut sähköposteja, niin mun täytyy sanoa, että mun on henkilökohtaisesti sitä mahdoton kuvitella, koska meillä oli 90-luvun puolenvälin jälkeen jo lukiolaisten liiton toimistollakin, mitkä varmaan oli ensimmäinen tämmöinen toimistotyöluonteinen tehtävä, niin sähköpostit. Ja onhan se varmaan niin, että silloin on toisaalta pystytty vähän hitaampaan ajatteluun monessa. Ja nyt kun mä olin sisäministerinä, niin mulla oli 2 erityisavustajaa, joista toinen oli aivan uskomattoman nopea, mua paljon vielä nopeampi hoksaamaan asioita, kun tuli uusia tilanteita, ja toinen selvästi hitaampi, mutta monessa tilanteessa tästä hitaamasta oli enemmän hyötyä, koska se kävi juurta jaksaa läpi vaikka direktiivin perustelutkin ja kyseenalaisti ministeriöiden tulkinnat naapuriministeriöistä ja saatiin tulosta aikaan. Ja se ehkä on yksi sellainen niin kuin kysymys, että me ei saata syrjäyttää ihmisiä, jotka ei välttämättä halua juosta niin kuin siinä sykkeessä, jonka tämä jatkuvasti mukana kulkeva kannettava tietokone ja kaikki kommunikaatio mahdollistaa, vaan niin kuin ymmärtää se arvo työyhteisöissä, että itse asiassa meidän kaikkien voisi olla syytä pysähtyä välillä semmoiseen hitaampaan ajatteluun, ja se luo niin kuin luovuutta, että on tilaa sille, ja toisaalta se on myös tässä mielessä niin kuin yhdenvertaisuuskysymys, koska me ollaan varmasti erilaisia, että joku on just sellainen parhaimmillaan siinä nopeatempoisessa äkkiä ja seuraava juttu eteen, ja joku toinen taas on paljon arvokkaampi silloin, kun on aikaa ajatella. Että se on ehkä yksi sellainen, jota meidän täytyy varoa, kun bitit liikkuu niin kuin sekunnissa joka paikkaan. Tämä on mun mielestä mielenkiintoista, että jos mä nyt avaan täältä jonkun Applen
App Storen, rupean lataamaan sovelluksia, niin sieltä tulee se joku top 10, mitkä on just niitä pelejä ja näin poispäin. Että millä perusteella me nimenomaan keskustellaan siitä, että olisiko siellä kädessä hyvä sitten se joku vedenjuonnin muistuttaja tai meditaatioapplikaatio tai joku, koska eihän me käydä tätä keskustelua varsinaisesti vielä, mutta se muokkaa ihan valtavan paljon sitä, että voiko nämä yritykset tavallaan kaapata sen meidän välittäjäainejärjestelmän ja luoda nimenomaan enemmän sitä nopeata ajattelua ilman, että sillä olisi se toinen vastapari myös. Meillä on aikaa vielä yhteen kysymykseen ja tämä taas kaikille. Joku hyvin konkreettinen esimerkki siitä, että miten teknologia, jotkut laitteet tai muu on parantanut teidän henkilökohtaista hyvinvointia. Tuleeko jollakulla mieleen? No musta on tullut vähän semmoinen addikti tietyllä tavalla. Mä kattelin just eilen, että mulle tulee 10 000 askelta päivässä täyteen. Mä seuraan koko ajan, että mä oon vähän addiktoitunut siihen. Ja nyt täytyy sanoa, että näin kesälomalla se on vaan ollut hiipumaan päin toi, että nyt pitää ruveta skarpata tässä tämän päivän jälkeen lupaan, että mennään taas 10 000 kiinni. No niin, se on hyvä addikti. Joo. Mä voin nostaa suomalaisen keksinnön Ouran älysormus, mikä mullakin on ollut. Ja siellä vaan yksi yksittäinen, että mä seuraan paljonko mä nukun yössä tunteja. Tämä ei ole siis tieteellinen laite, silloin pitää mennä unitutkimukseen ja unilääkärille. Mutta arjessa tämä kertoo mulle, että nukuuks mä sen 7,5-8 tuntia. Ja sitä ei pysty huijaamaan, kun se kertoo sen sieltä, kun se menee katsomaan. Ja mä koen, että se on auttanut mua siihen, että se muistuttaa, että arjessakin, silloinkin kun pimeät tulee ja ruudun äärellä tekee vielä hommia, niin hyvä mies, mene nukkumaan. Plus se kertoo sulle vielä, minkä laatusta se uni on, kyllä, joka on myöskin sitä on mielenkiintoista seurata, että mistä johtuu, että jos se uni ei olekaan riittävän hyvä. Alkoholi ei kuulu arkeen esimerkiksi nykyään, kun se, siinä näkee heti, että sieltä lähtee syvä uni menee pois ja se ei palautu. Vastakaa henkinitonikin on. Iso kiitos kaikille hyvin tseniläisestä fokuksesta. Iso kiitos kaikille meidän panelisteille. Ja tässä vaiheessa tuolta tulee kohta vielä pieni ohjeistus arvopalloista. Eli tämän tilaisuuden jälkeen te voitte käydä laittamassa tuollaisen katuuskottavan pallon tuonne johonkin noista lokeroista, jotka kuvaa sitten teidän mielestä, että mitä eri arvoja tai arvoa tämä kyseinen keskustelu teidän mielestä edustaa. Tämä oli Atean tarjoama keskustelu. Mun nimi on Jaakko Halmettoja ja erittäin lämmintä ja ihanaa Loppu Suomi Areenan päivää teille. Kiitos.